Loppukesästä 1890 Gallen Kalleloiden vieraaksi Kuhmoon saapui Akselin taiteilijaystävä, ruotsalainen kreivi Louis Sparre. Yhdessä kumppanukset suunnistivat rajan yli Vienankarjalaan, aluksi vain luonnoslehtiöt mukanaan, mutta palaten pian värilaatikkoittensa ja kankaidensa kanssa, koska mehuisan värikäs kuvan aihe toisensa jälkeen ilmestyi kummastuneiden ja ihmettelevien silmiemme eteen, kuten Sparre matkasta kertoo. Oppaana molemmilla Vienan retkillä, joista jälkimmäiseen osallistui myös Akselin nuorikko Märi, oli kuhmolainen matokankaan torppari Renne Haverinen, josta molemmat taiteilijat piirsivät useita kuvia yhteensä kaksi viikkoa kestäneiden matkojen aikana. Samainen Renne oli kaksi vuotta myöhemmin oppaana Sparren ja Emil Wikströmin yli kaksi kuukautta kestäneellä Vienan matkalla. Sparre ystävystyi koruttomaan kansanmieheen niin paljon, että hän pystytti tämän kuoltua hautakummulle Kuhmon vanhalle hautausmaalle muistomerkin. Kuvanveistäjä Emil Wikström laati matkan aikana uuden kartan kuljetusta Vienan alueesta. Sparre puolestaan kirjoitti klassikoksi kohonneen ja runsaasti kuvittamansa matkakertomuksen Kalevalan kansaa katsomassa, joka ilmestyi vasta yli kolme vuosikymmentä myöhemmin. Matkan aluksi haettiin Renne Haverinen Matokankaan torpasta oppaaksi ja ensimmäinen kohde Vienassa oli vanhan tutun Rimmin uljaskan talo. Tällä kertaa isäntä, eikä hänen nuori miniänsä Marppa, jotka Sparre oli ikuistanut pari vuotta aiemmin, olleet kotosalla. Niinpä yövyttiin toisessa Rimmin kylän talossa, Huoseisvaarassa. Seuraavana päivänä matka jatkui rajan yli Karjalan puolelle ja se tuotti ainutlaatuisen kokoelman kuvia ja piirroksia vienalaisesta kulttuurista. Kolmannen kerran Sparre tuli Rimmille ja Vienaan kesällä 1893 häämatkalleen. Morsiamena oli Eeva Mannerheim, tulevan Marsal Can Cisar